Tässä ollaan ja on tullut tänne satamaan ja ketäpä minulla on ilo haastella ja mistä päin tulet? Mami Ahlaisista. No, mitenkä löysit tällaisen matkan, että me lähdettiin bussilla tulemaan tänne Fuengirolaan? Kuulin Jorma Pulkkisen mainoksen Järviradiossa, mikä soi mulle joka paikassa kotona. No, miten olet viihtynyt? Miten loma on mennyt? Tosi ihanasti. Tämä oli ensimmäinen etelän matka minulle. Ja tämä on ollut tosi ihanaa. Voin tulla toistenkin. Joko huhtikuussa lähdet uudelle retkelle? Katsotaan. Voi olla. Hienoa. No mitä kaikki sä oot tehnyt täällä? Ainakin me on tavattu tuolla karaokebaarissa. Joo. Laulatko itse karaokea? No, en. Pienessä porukassa kyllä, mutta en mitään siellä isommin. En. Okei. Okay. No mitä sanot ihmisille, jotka rupeaa miettimään, että voitais lähteä bussilla tämmöiselle pidemmälle matkalle? Minkä näköisiä kokemuksia sulla on matkasta? Tosi hyviä kokemuksia. Me ollaan pysähdytty välivälein, ettei ole matkustettu mitään niin kuin pitkää matkaa. Paitsi se ensimmäinen yö, se oli mikä ymmärrettävä. Joo. Ja tultiin Saksan halki. Mutta muuten on ollut ihan ei ole yhtään perskipeä. No oletko sä ollut mukana matkoilla täällä retkillä täällä? Olen, joo. Että me käytiin ensiksi siellä... Autolentokone. Joo, siellä joo, kyllä joo. Ja sit käytiin tuolla Gibraltarin teille. Okei, ja se oli molemmilla retkillä. Kyllä joo, kyllä joo. Mä ajattelin, että kun mä lähden matkalle, niin mä haluan nähdä kans. Kyllä, nimenomaan. Enemmän, joo. No miten, sä oot varmaan käynyt tutustumassa ruokakulttuuriin täällä. Miten oot tykännyt? Olen tykännyt. Hienoa. Ruoka on ollut hyvää ja monipuolista. Kiva. Nyt kyllä söimme tänään suomalaista ruokaa, mutta se ei ole virhe. Kyllä, mutta kerropa vielä terveisiä niille, ketkä miettii tänne tulemista. Lähteekö vai eikö lähteä? Kannattaa lähteä. Näin me sanotaan, ei muuta kuin Järviradion matkalle kaikki mukaan Fuengirolaan huhtikuussa seuraava reissu. Joo, toivottavasti tulee autot täyteen. Kiitos!